vuorossa Donna Freja Karrus numerolla 31. Ja muistutuksena siis kaikille hevosten omistajille ja esittäjille, että jokaisesta ryhmästä palkitaan 3 parasta. Palkinnot voi noutaa tuolta kansliasta. Ja sitten toiveena on, että ryhmän eniten pisteitä saaneet jäävät tänne Best in Show-kehään. Ja mikäli Best in Show-kehään jäävällä ei ole karsinaa, niin järjestäjä on varannut tuonne 8 karsinapaikkaa, missä voi odottaa tätä noin 8 aikaan starttaavaa Best in Show-arviointia. Ja nyt siis vuorossa Tamma Varsa, Donna Freja Karrus. Now we will have a number 31, which is Philly, born 10th of June this year, and the breeder and owner is Helena and Jukka Niiranen. Ja tässä siis kyseessä 10.6. syntynyt Tamma Varsa, FVP-kantakirjaan rekisteröitävä Jukka ja Helena Niirasen kasvattama ja omistama Tamma Varsa, mikä on myös myytävänä. Isä tällä Varsalla Don Frederick, emän isä Weltcup ja emän isä Pyrrhus 3. Isolinjainen Varsa. Hyvän mallinen kaula. Pystytkö vähän kääntämään niin, että näkyisi sivuprofiili Varsasta? Voisiko avustaja tulla vähän lähemmäs tänne? Noin, kiitos. Okei. Voi lähteä liikenteeseen. Tahdikas ravi. Rento ja helpon oloinen ravi. Ja saadaanko käyntiä vähän? Sujuva. Saadaanko pieni pätkä ravista vielä, jos ravia?
Kiitos, riittää. Tällä hetkellä varsa on takakorkea. Mikä varmasti tuomareiden mielestä vaikuttaa varsan askellajeihin jonkin verran. Kiitos ja aplodit tälle varsalle ja tämmöllä.